Huomenta puudelit. Monster Rotta on täällä Riihimäellä. Tässä on mun majapaikka. Mä olin täällä yötä. Tällainen sviitti. Yhden hengen sviitti. Idyllinen maisema näkyy ikkunasta, viljapeltoa. Kalenterit ja kaikki. Täältä näkyy hienot maisemat. Siellä kasvaa leipää. Tsekataanpas oikein lähempää. Joo. Hieno ilma. Tää on maaseutua. Ja tässä ulkoapäin mun lukaali. Tämmönen hieno talo. Uusi renesanssia. Vai mitä tää on? Mäntymäki. Näin. Tässä ollaan ruispelon äärellä. Täältä tulee oululaisen jälkiunileipää, jos tulee. Fantastista kuvanäkymää. Suomalaista aitoa viljaa. Ja mikäpä olisi ihanampaa, nuo 2 kuppia jo kertovat sen. Idyllinen pihapiiri ja sieltä kopissaan jo tietysti puudeli ja puudeli. Se vaan alkoi vetämään sikeitä, niin sitä pitää.